Niin. Onko sä ihan pois? Onko? Jaksaisitko sä nousta? Mennään autoon. Allu, mennäänkö autoon? Lähdetään kotiin. Joo. Mennään kotiin. Nousisitko sä ylös? Nouse nyt. Allu, mennään mökille. Joo. Oho. Noniin, joko lepäsit. Nytkö on hyvä? Nytkö on hyvä? Joko mennään? Oot aika likainen. Katos tänne. Katos tänne. Oot kyllä aika likainen. Lähdetäänkö Alu? Mennäänkö mökille? Tuotko? Eteenpäin. Mennään. Mä tarvitsin jotain. Kiitti. En mä nyt just. Oho. Tää on aika hyvä paikka. Saanpäis nukkua tuossa. No niin Alu. Mennään. Hyvä. Hyvä poika. Mennään. Jaksa tulla kyntämällä lopumaan. Tuotko? Allu. Mennään. Mennään. Hyvä. Joo.